mitään asiaa tänä iltana minullekaan. Onko sitten taas kaljaa vaan kitattu? Onko se koko päivä taas siinä vaan istut möllötetty? Eikö sitä mitään saa muuta aikaiseksi, kun tää kaljaa siihen lasiin läträttyy? No, eihän tästä ole pitkällä, kun mä tämän pojan kanssa syötin. No mitä se poikakin mitään osaa, kun vaan istuu ja möllöttää siinä ja katsoo niitä pullon pohjia. Kato nyt, kun naapurinkin siellä on Väinö, niin siellähän se kaikkee tekkö, nääkö? Eihän minä mitään pullon pohjia kato, kun näitä etikin. No niissähän sitä on kattomista. Aamusta iltaan, kun tuijottaa, niin onko sinulle selvinnyt, mikä se on tää herra siinä? Niin. Ja ettekö te kuule, kun täällä kärpäsetkin surraa, kun niillekään mitään tehty? Niin. Minä kuule, miten kärpäsi? Sitä vois lämäyttää sen kärpäsen nyt vaikka tohon akkunaan. Eikö teistä kummikaan voi? Sinä, Janne. Minä siinä nyt ruveet tähän hommiin. Minä mikään Janne on, kun minä oon Ville. No vaikka Ville sitten, mutta joka tapauksessa kärpäne pois hengiltä nyt. Minä ainakaan sitä meinaa, tuossa enää pystää kattoo nyt kyllä. Eka ton verhon kyllä nyt. Ja se loppu tähän kyllä tää touhu. Nyt kyllä minä en tätä kato enää yhtään. On tässä voitu miehissä se kärppärin tappaa ja verhokin vetää kiinni. Huutaa niin, että sijat stressaantuu. Niin. Pyyväpä, että tuo meille lisää keikyä. Tuotko kultakiltti kuule kaupalta muutaman olskan? Eihän se tuommoista vikinää kuule. Annes kun iskäs huutaa. Tuotko kulta keikyä? Sitä taas istutaan sitten seuraavat 3 kuukautta. Tyhjin suin perkele! Sun perkele huolestaan tuotua meidät!